Kertoisitko sä, kuka sä olet ja mitä teet työksesi? Joo, eli mä oon Diva Miranda ja mä oon ammattidomina. Mitä sun työhösi ammattidominana kuuluu? Eli ammattidomina toimii tämmöisenä, mä tuotan niin kuin ihmisille semmoisia eroottisia palveluita, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että aika usein ne on fantasioiden toteuttamista. Tämmöisten erilaisten alistumisfantasioiden, kipuun liittyvien juttujen, niihin voi liittyä myöskin sitomista, roolileikkejä, nöyryyttämistä ja sen sellaista. Onko sulla tavallista työpäivää tai pystytkö sä kertomaan, että mitä sun niin kun, tavalliseen työpäivään kuuluu, jos sellaista tässä on sellainen tyypillinen työpäivä? No ei oikeastaan semmoista ihan tyypillistä työpäivää ei ole olemassa, että ne on hyvin vaihtelevia aina kaikki päivät, että samanlaisia päiviä ei koskaan ole. Että ei semmoista, en mä pysty kertoa, mikä olisi niin kun sellainen normaali päivä. Mitä sä valitsit seksialan? Miten päädyit seksialalle töihin? No ihan alun perin mä itse asiassa joskus kauan sitten näin Aamulehdessä sellaisen ilmoituksen, jossa etsittiin strippareita. Ja mä oon aina ollut kiinnostunut seksuaalisuudesta ja mä oon oikeastaan aina ollut kiinnostunut myöskin seksialasta jostain syystä. Niin se ilmoitus kiinnitti mun huomioon ja mä soitin sinne ja loppu on historiaa. Eli sä sait sieltä kautta sun ensimmäiset asiakkaat? Joo, sieltä mä sain kimmokkeen. Silloin mä lähdin tosiaan tekemään strippausta, mutta sittenhän mä siirryin vähitellen tähän kinkyosastolle. Ihan siitä syystä, että se on kiinnostanut mua itteeni aina. Joo. Mitä sun asiakkaat löytää sut tällä hetkellä? Mistä sä saat asiakkaita? Mitähän se nyt tavoittaa? Eli hyvin pitkälti tänä päivänä toi internet on se väylä, jota kautta asiakkaat löytää mut. Eli mulla on nettisivut ja sitten mä ilmoittelen aika paljon netissä myöskin, niin sitä kautta ne asiakkaat tulee suurimmaksi osaksi. Joo. Pystytkö sä kertomaan jotain sun asiakkaista, minkälaisia he on, minkä ikäisiä tai niin kuin, onko joku tyypillinen asiakas? No tääkin on taas semmoinen, ei ole olemassa mitään semmoista tyypillistä asiakasta ehkä, mutta sanotaan näin, että mun asiakkaat on semmoisesta noin 20-70 70 ja mitä tahansa siltä väliltä. Ehkä aika iso osa on siinä noin 40-50 välillä iältään. Ja osa on naimisissa, mutta ei missään tapauksessa kaikki. Et monillehan tämä on semmoista, että he hakee niin kun, siihen omaan arkeensa jotain pientä lisäpiristettä mun palveluistani. Että tosiaan saattaa olla, niin kuin, osa on varattuja, mutta ei missään tapauksessa kaikki. Että kyllä sitten on ihan semmoisia sinkkumiehiä myöskin käy paljon. Eli suurin osa sun asiakkaista ilmeisesti on miehiä? Joo, kyllä. Itse asiassa kaikki mun asiakkaat on miehiä, koska mä en itse asiassa ota lainkaan vastaan naisia. Joo, niin just. Mikä sun työssä on parasta? Mistä sä pidät eniten? Monipuolisuus. Ja sitten ihan niinku käytännön puolella niinku tämä vapaus, että mä pystyn päättämään niin paljon tässä työssäni, että mitä mä ylipäätään haluan tehdä, milloin mä haluan tehdä sitä työtä. Että se on niinku, se on valtavan suuri bonus. Mutta sitten taas siellä henkilökohtaisella puolella, niin koska mä oon aina ollut kiinnostunut kinkyseksistä, niin tämähän on mulle niinku semmoinen harrastuksen ja työn yhdistelmä. Mä en niinku voi ajatella mitään niinku parempaa yhdistelmää omalla kohdallani. Onko sun työssä jotain sellaista, josta sä et pidä tai joku osa-alue, joka jostain syystä? No täytyy myöntää, että joskus jotkut tiedustelut ja soitot, joita tulee puhelimeen, niin ne ei nyt välttämättä ole niin kauhean kiva, että sieltä saattaa tulla semmoisia vähän niin kuin häirikkötyyppisiä soittoja ja sitten toisaalta taas asiakkaat, jotka varaa ajan ja eikä ilmestykään paikalle, niin ne on niin kuin niitä työn huonoja puolia. Mm. Kertoisitko sä vähän siitä, mitä sä käytännössä teet sun asiakkaiden kanssa? Joo, eli sehän tosiaan riippuu ihan siitä, että mitä toiveita sillä asiakkaalla on, että esimerkiksi fetissiasiakkaan kanssa, niin se voi olla vaikkapa, jos hänellä on kenkäfetissi, niin se voi käytännössä olla esimerkiksi sitä, että mä nuoletan niitä kenkiä, että hän nuolee niitä siis toisin sanoen.
Tai sitten se voi olla myöskin ihan poseerausta, että mä käytännössä vaikkapa kävelen niillä kengillä ja tämä asiakas niin kuin enemmänkin seuraa vaan. Että semmoista vähän niin kuin passiivisempaa tai passiivisemmalta vaikuttavaa toimintaa. Tai sitten se voi olla esimerkiksi, jotkut tykkää olla sidottuina, niin se voi myöskin olla sitä, että mä sidon häntä erilaisiin asentoihin eri välineillä. Tai se voi olla, vaikkapa jotkut tykkää hyvin paljon niin kuin kipuleikeistä, niin sitten semmoisen kanssa mä voisin aiheuttaa erilaista kipua. Se voisi olla piiskaamista, se voisi olla nipistimien käyttöä, se voi olla kaiken näköisten neulojen tai piikkipyörien käyttöä tai muuta tämmöistä näin. Tai sitten ihan vaan luomusti kynsillä, että ei siinä välttämättä tarvita edes mitään välineitä. Ja roolileikkien kohdalla sitten taas se voi olla just joku rooli. Hirveän yleisiä on esimerkiksi opettaja-oppilasleikit tai potilas ja lääkäri tai sairaanhoitaja ja joku tämmöinen tutkimus. Niin se voi olla se roolileikki tavallaan niin kuin siinä se session juoni. Joo. Sulla on täällä sun työhuoneella upeannäköistä rekvisiittaa, sun työvälineitä. Tuoko asiakkaat jotain omia korkokenkiä tai omaa rekvisiittaa vai käytätkö sä aina näitä sun työvälineitä? Joo, no siis suurimmaksi osaksi mä käytän omiani, mutta sitten jonkun verran kyllä asiakkaat tuo, ne tuo lähinnä ehkä enemmän itselleen, että jos on esimerkiksi tämmöisiä niinku, transuasiakkaita, jotka haluaa pukeutua naisten vaatteisiin, niin usein heillä on sitten omat vaatteet mukanaan. Ja toki jotkut asiakkaat tuo mullekin käyttöön jotain asuja tai kenkiä tai tämmöisiä näin, mutta suurimmaksi osaksi käytän ihan näitä omia kenkiä itselläni ja omia vaatteita itselleni ja niin edespäin. Että mulla ei sillain niin kuin asiakkaille ole sitten taas vaatteita erikseen kovin paljon. Mitä sun mielestä seksityötä tekevältä vaaditaan? Onko jotain tiettyjä ominaisuuksia tai jotain luonteen piirteitä tai jotain sellaista, mitä niin kuin vaaditaan ihmiseltä, joka tekee seksityötä? Siis ehdottomasti kyllähän semmoisia luonteenpiirteitä ja ominaisuuksia on. Esimerkiksi niin kun avarakatseisuus on ihan ehdoton. Ja sitten mä niin kun pitäisin tosi tärkeänä semmoista tietynlaista niin kun, eettisyyden ymmärtämistä. Se on ehkä vähän semmoinen, että kaikki ei välttämättä osaa yhdistää sitä seksityöhön, mutta niin mun nähdäkseni se on tosi tärkeä tekijä. Koska tässä kuitenkin ollaan tekemisissä ihmisten niin kuin hyvin henkilökohtaista ja hyvin niin kuin arkojenkin asioiden kanssa, niin siinä täytyy olla hirveän hienovarainen ja eettinen siinä omassa toiminnassa, mun nähdäkseni. Ja sitten yksi semmoinen tärkeä tekijä mun mielestäni on siis kiinnostus siihen työhön ja sitä kohtaan. Tiedän, että on olemassa ihmisiä, jotka tekee, niin kun tulee seksialalle esimerkiksi ihan vaan sen takia, että niillä on rahan puuteen ja tarvii äkkiä pätäkkää jostain. Ei siinä mitään, kyllähän niinkin voi tehdä, mutta jos haluaa niin kun, esimerkiksi niin kun pidempää uraa luoda itselleensä, niin silloin ehdottomasti vaaditaan sitä aitoa kiinnostusta. Joo. Miten pitkään sä oot toiminut seksialalla? Koska sä aloitit? No siis se lehti-ilmoitus, mistä mä kerroin tuossa alussa, niin sen mä näin vuonna 97. Ja sitten varsinaisesti mä työt aloitin 98 vuoden puolella oikein kunnolla. Joo, aika pitkään. Aika pitkään, joo. Ja sitten sitä Domina-puolta mä oon tehnyt noin 2000 vuodesta asti. 2000 muistaakseni aloitin. Joo. Mitä sä neuvoisit ihmistä, joka miettii, että hän mahdollisesti ryhtyisi työhön seksialalle. Olisiko sulla jotain sellaista niin kuin neuvoa tai jotain ohjeita, mitä sä voisit hänelle sanoa? Joo. Ehkä kaikkein fiksuinta ensin olisi niin kuin itse miettiä, että haluaako todella tehdä sitä hommaa, koska pitää muistaa, että tässä työssä leimaantuu ja helposti myöskin syrjäytyy siinä samalla, kun leimaantuu. Eli pitää miettiä, että onko valmis kantaa ne seuraukset, mitä sillä alavalinnan, niin kuin tällä alavalinnalla on. Se on mun nähdäkseni kaikkein tärkein asia. Ja sit toki ne, mitä mä kerroinkin tuossa, että mitä niitä ominaisuuksia vaaditaan, niin totta kai kannattaa suhteuttaa, että onko itsellä niitä ominaisuuksia, onko sen tyyppinen ihminen, että on avarakatseinen, onko kiinnostusta siihen duuniin ja niin edespäin. Et siis totta kai tämmöiset täytyy huomioida, mutta ehkä eniten niin kuin mä painottaisin just niitä leimaantumisen pohtimista, että onko oikeasti valmis siihen.
Joudutko sä koskaan pelkäämään sun turvallisuuden puolesta? Onko sulla joskus tilanteita, jossa sulla on sellainen olo, että sun turvallisuus on uhattu tai sulla on jollakin tavalla niin kuin turvaton, epävarma olo? Niin töissä. Niin töissä, joo. Ei. Ei, siis niin kuin kaikkien näiden vuosien aikana, mitä mä oon seksialalla toiminut, niin mä en muista muuta kuin yhden ainoan asiakkaan, joka käyttäytyi kyseenalaisesti ja sekin oli lähinnä semmoinen, että ei se tuottanut mulle niin kuin mitään semmoista fyysistä uhkaa, että se oli enemmän semmoista niin kuin huutelua vaan tai sellaista länkytystä. Mutta että en mä ikinä, ja siis niin kuin hyvänen aika, mun luokse asiakkaat tulee alistuun, siis tätä nykyään, nyt kun mä teen tätä dominatyötä. Ne tulee alistuun mun luokse, nehän on ne, jotka on niin kuin pelokkaita. Joo. Ei päinvastoin. Mm-hmm. Se on yksi niitä isoja semmosia myyttejä, musta tuntuu, mikä liittyy tähän seksialaan. Mitä sitten turvaseksi? Miten sä huolehdit kun kondomin käytöstä ja turvaseksistä yleensä? No siis ihan käyttämällä kondomia niissä välineissä, mitä mä käytän asiakkaisiini. Et mähän en sinänsä, kun mä en niin kun, asiakkaiden kanssa en harrasta seksiä suoranaisesti. Et siis ainoa seksi, mitä multa saa, on se, että mä voin nussia asiakkaitani perseeseen. Mutta siis mitään muuta seksiä multa ei niinku saa. Että sitten käytännössä tosiaan se turvaseksi, niin mä huolehdin siitä, että mulla on aina kondomi siinä välineen päällä, mitä mä käytän asiakkaaseen. Ja totta kai mä aina vaihdan ne, jos vaihdetaan suusta perseeseen tai toisinpäin, niin sitten kortsukin vaihtuu. Ja myöskin tietysti aina täytyy muistaa käyttää ihan runsaasti sitä liukkaria, ettei sitten hajoa kortsut tai tuu mitään tämmöistä. Kenen kanssa sä puhut sun ammatista? Onko joku sellainen ihminen, jonka kanssa, jolla sä voit avautua, jolla sä voit puhua, kertoa sun niin kuin tunteista ja ajatuksista? Ikään kuin vähän tällainen niin kuin työnohjauksellinen näkökulma. No siis, meillähän ei nyt tällä alalla oikein ole mitään semmoisia työnohjaajia. tai tuskin, en ainakaan tiedä, että olisi ketkään työnohjaajat erikoistunut seksityöntekijöihin, mutta sitten käytännössä niin kun me puhutaan toisten kollegoiden kanssa. Että siis mullakin on useita ystäviä, joiden kanssa mä voin puhua, jotka on siis toimii samalla alalla. Niin me hyödynnetään toisiamme sitten niin kun vastavuoroin. Että jos on vaikka töissä joku semmoinen tilanne, mitä ei ihan niin kun osaa itse sillain käsitellä, niin sitten ei muuta kuin puhelin kouraa ja soittoa. Mitä sä ajattelet, että miten sä voit kehittyä sun työssä tai miten sä haluat kehittyä sun työssäsi dominana? No, meillähän ei tällä alalla ole tietenkään mitään semmoisia koulutuksia valitettavasti. Että se kehittyminen, niin se täytyy lähteä siitä omasta kiinnostuksesta. Ja sen oman kiinnostuksen myötähän mä oon tietysti opiskellut itsenäisesti näitä asioita. Että käytännössä se tapahtuu niin kuin, kirjojen kautta ja sitten toisaalta myöskin, jos on esimerkiksi joku kollega, jolla on joku tietty taito, esimerkiksi vaikka niin kun mä oon eräältä mun kollegaltani oppinut paljon sitomiseen liittyviä taitoja, niin hän on sitten mulle opettanut, pitänyt sellaista pientä workshoppia tavallaan. Että tälleen, jos on onnekas, niin pääsee niin kun tavallaan livenä myöskin harjoittelemaan, mutta ikävä kyllä aika usein joutuu sitten, jos on vähänkin erikoisempia asioita, niin niihin joutuu perehtyä enemmän sitten just lukemalla, esimerkiksi nettiä selaamalla ja kirjoja lukemalla. Mutta sitten totta kai täytyy pitää myöskin huoli siitä, että harjoittelee ne tekniikat, mitä nyt sitten opiskeleekin tällain niin kuin kirjallisesti, niin totta kai täytyy niin kuin harjoitella niitä etukäteen ennen kuin niitä voi niin kuin ottaa töihin käyttöön suoraan. Missä sä näet itsesi niin kuin ammatillisesti, sanotaan vaikka 10 vuoden kuluttua? Kyllä mä näkisin, että mä teen tätä samaa työtä, tavalla tai toisella. Tämä on kuitenkin semmoinen työ, mistä mä pidän tosi paljon. Ja mä koen, että mä saan tästä hirveän paljon. Että mun mielestä se on valtavan hienoa nähdä esimerkiksi asiakas, jolla on saattanut olla tämmöisiä fantasioita vaikka kuinka pitkään, ja hän ei ole niitä koskaan päässyt toteuttamaan, niin se on niin kuin valtavan hienoa nähdä, kuinka se asiakas niin kuin siinä tilanteessa, kun hän tulee siihen sessioon, että miten hän nauttii siitä tilanteesta ja miten vapautunut hän on
usein sen session jälkeen ja miten niin kuin eheytynyt hän selkeästi on. Niin siis sehän on, totta kai se antaa mulle myöskin paljon. Että kyllä mä, niin kuin, kyllä mä haluan ehdottomasti olla tekemässä tätä työtä tai sitten jotain kenties sovellaan tätä jollain tavalla ja jatkan mahdollisesti ehkä jotain, jotenkin otan tähän mukaan jotain niin kuin seksuaalineuvontaa enemmän tai tämmöistä näin, mutta et joka tapauksessa kyllä se on tämä työ, mitä mä näen tekeväni vielä 10 vuoden päästä, tavalla tai toisella.